tietysti Paulikin. Eurooppalaiset ovat kautta aikojen matkanneet uusille mantereille. Tuliaisina he ovat tuoneet kaukaisista kulttuureista uusia makuja ja muita elämyksiä. Vuonna 1865 16-vuotias lyybekkiläinen puutarhurin poika Gustav Paulik menee harjoittelijaksi Pilet Feelingin kauppahuoneeseen. Sen keskeistä liiketoimintaa on kaukomailta ja tropiikista tulevan kahvin ja mausteiden välittäminen Suomeen. Muutaman vuoden harjoittelun jälkeen Gustav Paulikille tarjoutuu mahdollisuus lähteä töihin ulkomaille, eksoottiseen ja outoon Suomeen. Isoisäni isä Gustav Paulik tuli siis Lübeckistä Saksasta nuorena miehenä 1870-luvun alkupuolella Suomeen, perusti oman yrityksensä ja loi sillä lailla perustan tämän päivän Paulikille. Hänellä oli laaja verkosto ja hän osasi aidosti hyödyntää kontaktejaan niin Suomessa kuin Venäjällä ja Saksassa. Kaupan tiskeillä kahvipavut myydään raakana ja paahdetaan brännerillä vasta kotitalouksissa. Papujen paahtaminen kodeissa päättyy uuden vuosisadan alussa, kun Gustav Paulik-yhtiö aloittaa kahvin teollisen paahtamisen ensimmäisenä Pohjoismaissa. Vuonna 1907 Gustav Paulik kuolee. Bertha Paulikin vastuulle jäi perhe, monta lasta ja myöskin kasvava yritys. Bertha, ymmärtääksemme, oli Suomen ensimmäisiä naispuolisia toimitusjohtajia. Hänen aikanaan ja hänen valvonnassaan Paulik rakensi Katajan nokalle sen suuren 7-kerroksisen rakennuksen vuonna 1911, jonka kahdessa ylimmässä kerroksessa oli teollinen paahtimo ja sitten muut kerrokset siitä alaspäin oli konttoritilaa. Suomi itsenäistyy vuonna 1917. Pari vuotta myöhemmin Bertha Paulik vetäytyy liiketoiminnasta ja yhtiö siirretään Gustav ja Bertha Paulikin pojalle Edwardille, joka ryhtyy johtamaan yhtiötä. Edward Paulik oli hyvin sosiaalinen henkilö. Hänen ajoltaan lienee peräisin yrityksessä edelleenkin hyvin vahvasti yhteinen henki, henkilöstön viihtyminen. Hän myöskin toi merkkitavarat meille markkinoille. 1920-luvun lopulla ensimmäiset suomalaiset elintarvikkeet saavat oman identiteetin, kun Edward Paulik lanseeraa presidentti- ja juhlamukkakahvien brändit kuluttajapakkauksissa. Yhtiö tuo vähittäiskauppaan myös pakatut mausteet omilla nimillään. Sodan jälkeen yhtiön johtoon nousee Edward Paulikin poika Henrik. Katajanokan pahtimo käy pieneksi kasvavalle yritykselle. Sopiva uusi tontti löytyy Itä-Helsingin Vuosaaresta. Toukokuun 29. päivä 1968 oli suuri juhlapäivä maamme kahvihistoriassa. Silloin vihittiin käyttöönsä Paulikin uusi pahtimo ja teollisuuslaitos Vuosaaressa. Juhlaa kunnioitti läsnäolollaan tasavallan presidentti Urho Kekkonen sekä runsas joukko valtiovallan ja maamme elinkeinoelämän johtohenkilöitä. Setäni Henrikin aikana Paulik luopui omasta tukkukaupastaan ja Paulikin tuotteet pääsivät laajasti keskon kaupan jakeluun. Joten se oli varmasti setäni Henrikin ratkaiseva strateginen ja taloudellinen siirto, se, että yritys sen jälkeen on keskittynyt teollisuuteen. Konsuli Henrik Paulik, juotteko te itse lainkaan kahvia vai maistatteko te sitä vain? Kyllä, minä juon aika paljon kahvia. Hänelle oli varmasti luonteenomaista se, että hän ymmärsi ja osasi etsiä hyvät avustajat, palkata hyviä ihmisiä. Hän ei henkilönä ollut se vahva, tiukka, kaupallinen neuvottelija. Hän oli enemmänkin tämmöinen pohtiva strategi.
Laaja tuotevalikoima ja kahvin takuuvarma saatavuus tekevät yhtiöstä suuren ja näyttävän osan suomalaista arkea. Oli pakasteita, oli jäätelöä, oli perunateollisuutta, oli pakkausteollisuutta, oli vähän varustamotoimintaa. Ja viimeisen 25 vuoden aikana Paulig on hallitusti luopunut hyvin monesta toimialasta, keskittynyt kahviin ja mausteisiin, josta on sitten taas kehittynyt Tex-Mex-tuotteet. Santa Maria Tex-Mex, a love story. Pauligista on kasvanut pienestä suomalaisesta paikallisesta yrityksestä monikansallinen eurooppalainen elintarvikealan yritys. Viimeisen 10 vuoden aikana voi sanoa, että me ollaan käytännössä melkein kaikissa Euroopan maissa jollakin tavalla läsnä. Oma henkilökunta on jo 15 maassa ja tuotteita myydään kymmeniin eri maihin. Yrityksen ydinosaaminen on 135 vuoden aikana ollut sama. Maailmanmakujen tuominen kaukaisista maista Eurooppaan. Pauligin keskeisiä mottoja ovat tuotteiden laatu, makujen jatkuva kehittäminen ja ajan hengessä toimiminen. Että sellainen työpaikka, jossa viihdytään. Ja se myös näkyy tuotteissa. Ja ne on niin kuin hyvin tunnettuja, meidän kaikki tuotemerkit. Tuotteet on ihan johtavia omalla alallaan. On se sitten Santa Mariaa tai kahvia, mistä puhutaankin. Ei se synny se laatu niihin tuotteisiin, jolle ne tekijät usko siihen ja halua sitä. Ja yksi asia, joka näkyy työssä, on se maku. Tuotteita maistellaan ja niihin paneudutaan ja se pitää tuntua niin kuin hyvältä kaikin puolin. Ja sitten se työpaikkakin, se maku tavallaan tarttuu siihen, että täällä on kivaa ja jää hyvä maku suuhun.